ja tervetuloa tälle Happy Animals Life-kanavalle. Ja tää on meidän ensimmäinen video, kuinka me tehdään video. Ja nyt me tehdään tämmönen video, kuinka me näytetään, missä lampaat asuu. Tai mä näytän. Ja tässä on tämmönen klipsi, millä aukaistaan. Tää on siis Biltemasta ostettu, mutta tämmönen hevosten tarhaklipsi. Mutta tietenkin voi käyttää kyllä ihan lampaillekin. Ei ole mitään sääntöä. Ja tästä kun laitetaan tuohon takaisin kiinni, niin tässä on tämmönen pieni. Niin tässä on siis tämmönen juomakuppi. Ja sitten tässä on mökki. Tämmönen vähän isompi. Ja tätä on kyllä käytetty aika pitkään. Täällä on ollut ennen purua. Tää on vähän sekoitettu nyt. Nyt täällä on käyty ihan heinää ja purua. Mutta joskus mulla on käytetty pelkkää purua, joskus pelkkää heinää ja joskus pelkkää hamppukuiviketta. Ja sitten tässä on tämmönen polku. Tässä on heinäverkko. Sitten tässä on tämmönen heinää, sitten suolakivet, sitten tommonen ämpäri, sitten suolakivi kanssa. Ja sitten tässä on talikko ja sitten joku tommonen ämpäri ja sitten täällä on kaikki alueet ja tässäkin on jotain aluetta ja sitten tässä menee jotain tämmöstä, niin tässä on joku tämmönen alue, jossa on joskus nukuttu lampaat. Sitten tuolla on joku tommonen. Ja seuraavassa videossa tosiaan me näytetään meidän lampaat tai esitellään lampaat. Joten moikka! Tilaa kanava ja peukut pystyyn, jos tykkäsit tästä Happy Animals Life-videosta kanavasta. Ja pistä peukut pystyyn, jos haluatte lisää videoita ja kaikkia lamasblogeja ja kaikkea. Mutta pistä peukut pystyyn, jos tykkäsit tästä kanavasta ja nähdään seuraavassa videossa ja moikka!